täytyy Raksesta kysyä, minkä takia teillä on noin iso auto, kun te vaan kaksi näette siellä? No vittu peitä. No mistä ne on hevonen aika tuollahan siellä iso koiran koppi siellä takapenkillä. Että ne vähän tarvitaan kiloa sinne. Hyvä, tää rautua sit jää. Nähdään kun tuolla teitä. Ei tarvitse. Nähtiin.